triplalihalla. Tonnikalapaniini. Elikkä kebab ranskalaisilla ja triplaliha. Ja sitten pussillinen jalapeno. No, jotain muuta tulisi tästä sen sekaan. Joo, se sopii kyllä. Sitten tonnikalapaniini. No, löytyykö kebab? No se Hei, kinkku ota kebab käy. ota paniini ja mulla on tonnikala täällä. Niin se kebab, nimenomaan se kebab. Sitten hampurilasateria Ei kun kebab. aurajuustolla ja kinkulla ja munalla. Kaikki. Siis kebabia tulee mausteeksi ihan vaan ne mitä kebabiin tulee. Sitten tulee vielä 2 kertaa kebab ranskalaisella. Ja sitten tuplaliha. Molempia. Siinä se meidän tilaus olisi näille johtajille ja niin kuski on siinä ihan näillä minuuteilla, että niin. Hei, mikä sun nimi olikaan? Heidi. Mun nimi on Pekka. 5 litraa maitoa mukaan. Maitoa. Te oikeesti mene vähän tekemään maitoa. Niin pari litraa maitoa se messiin. Meillä on jatkoilla ihan joot loppu. Ja varo. Vittu.